Nyt. Nyt nappaa. Ihan ok tuntunut. Oli ihan ok kokoinen. No ei kyllä toi saattaa olla. Irtos. Yeah, this one is. Oh boy, don't come off me. Tuntui niin kevyeltä alkuun. Sehän on ihan ruokainen jo. No niin, tänään mä näytän teille, miten mä sidon näitä mun moppiperhoja. Tässä on nyt näitä työkaluja, eli ensiksi tarvitaan penkki. Sitten tarvitaan tämmönen solmu, työkalu. Sitten spigotti, millä lankaa kierritetään. Superliima on aika oleellinen osa, että saadaan tuosta mopista kestävä. Ja sitten on nämä koukut ja kuulat tässä näin. Sitten tarvitaan vielä tätä duppingia, jäniksen duppingia. Sitten aloitetaan koukulla, eli käytetään näitä Hanakin väkäsellisiä jikikoukkuja koossa 10. Tehdään 2 gramman moppiperho tänään ja kuulana toimii tällainen pinkki 6,4 millin halkaisella oleva tungsten kuula. Voidetaan kuula siihen koukkuun ja sitten mä laitan sen tähän penkkiin kiinni vähän tälleen kulmassa. Helpottaa ton mopin kiinnittämisessä tähän koukkuun. Sitten kierretään lanka tohon koukkuun rungolle. Ja sitten täytyy leikata pätkä tätä tämmönen nuudeli täältä pesukintaasta irti. Ja tää on aika pitkä nyt tällaisenään, elikkä huomaatte, niin se voi toki sitoa tuolla ja tohon kiinni, mutta mä itse oon nyt viime aikoina tykännyt sitä vähän lyhentää ja kukin voi sitoa just sen pituisia kun haluaa, että ja nuo pitkätkin on toiminut tuolla Kirjolohilammilla. Sitten laitetaan vähän superliimaa tohon noin. Seuraavaksi kiinnitetään tää mopin palanen tähän. Painetaan se tohon liiman päälle ja sitten kierretään tuolta kuulan vierestä koukkuu kiinni. Noin. Ja se oikeastaan se liima siellä jo jähmettyy samalla tuohon materiaaliin, kun se siihen tulee sen kanssa kosketuksia ja me voidaankin alkaa sitten tätä duppingia laittaa jo tohon kiinnityskohtaan. Mulla on nyt käytössä tämmönen jänisduppingi ja olisiko toi jotain flash duppingia, en muista mikä tommoista kiiltävää kimalle duppingia. Niitä on sekoitettu tommosella kahvipapuu murskaa ja koneella vähän se keskenään ja
Mutta voi käyttää ihan pelkkää jäniksen dubbingiikin, ei ole pakko tehdä mitään sekoituksia. Se on sitten ihan makuasia. Tuskin kaloja hirveästi kiinnostaa siinä kohtaa, kun ne käy lyömässä kiinni, että onko siinä nyt tommoista kimalletta vai ei. Sitten harjaillaan karvaa tuolta vähän auki. Mulla on käytössä tämmönen kotitekoinen harja. On sen tehnyt silleen, että tommoseen puutikkuun on liimannut kiinni tarranauhaa. Leikannut sitten semmosen sopivan palasen sitä tarranauhaa ja sitten laittanut sen tohon, liimannut kiinni. Toimii ihan hyvin. Sitten laitetaan vähän lisää dubbingia tonne. Tääkin on vähän makuasia nyt sitten, että kuinka paljon sitä haluaa tuohon kierittää. Että vähempikin määrä voi riittää ihan hyvin. Jes, ja sitten tehdään solmu siihen. Mä teen aina tuplana, mutta 3-4 kierrosta vähintään ja pieni kiristys ja sitten sama uudestaan. Sitten vielä ihan pikku pisara superliimaa tonne kiinnittämään ja varmistamaan toi solmu. Siinä se sitten on. Valmis moppiperho. Katsotaanpa sitten, mistä tilata noita koukkuja ja kuulia. Elikkäs erikoistukku.fi. Oululainen maahantuoja, joka tuo tänne Suomeen näitä Hanakin perhokalastustuotteita muun muassa. Paljon kaikkea muutakin löytyy. Täällä on tämmönen kuin H45XH Jig Superb Trophy. Koossa 10 ja sitten 12. Elikkä 10 koko on hyvä noille 2 gramman mopeille ja 12 on hyvä sitten noille 1,5 gramman mopeille. Ja täältä samasta paikkaa saa tilattua näitä kuulia. 5,5 millimetriä, niin tää on se 1,5 gramman painava perho tulee suunnilleen ja tällä tulee sitten 6,4 millisellä kuulalla semmonen noin 2 grammanen, vähän reilu 2,2 grammaa ehkä painaa sitten. Ja eri värisiä kuulia löytyy. Täällä on aika iso valikoima näitä oranssia, punaista, mustaa, imevihreätä, pinkkiä, tämmöisiä metallisia värejä. Näitä tulee 7 kappaletta tuossa isoimmassa 2 gramman koossa ja 10 kappaletta sitten, jos tilaa näitä 1,5 gramman kuulia. Ja sitten koukun ja kuulan lisäksi tarvii sitten tätä moppimateriaalia. Ja esimerkiksi Stockmannilta löytyy tällainen pesukinnas oranssin värisenä. Taisi olla joku harmaakin pesukinnassa siellä, kun tuossa toissa päivänä tuli käytyä. Ja Motonetista löytyy myös sitten limevihreätä harmaata. Tuolla on tummansininen ja punainen ja pinkkiä. Voi olla, että joutuu metsästään jostain erikoisliikkeestä. Mäkin muistaakseni kyllä ihan netistä tilasin ja jostain Helsingin seudulta kävin noukkimassa sen liikkeestä. Se oli pikkusen kalliimpi, se taisi olla joku 16 vai 17 euroa. Semmoinen kiinnos. Siinä on tosi monta noita. Mitä noin nyt sitten on? Mikrokuitu tommosia. Sitten tarvii, noi työkalut käytiin tuossa läpi aikaisemmin ja
ja langat ja tommoset, mutta täältä Mistpoolista pystyy edes tilaamaan sitten esimerkiksi näitä sidontalankoja. Vaikka tätä V-sidontalankaa paksuudessa 8/0 varmaan on semmoinen hyvä perus. Ja onkohan tää pinkki tummaa varmaan tai sitten tuo normipinkki. Tietysti jos tekee oranssia tai muuta, niin voi valita sen mopin värin mukaan ton langan. Ja täältä saa kaikkea muutakin kivaa sitten, esimerkiksi näitä duppinkeja, mitä mäkin käytän. Näitä duppinkeja, niin joku jänis hairline, täältä näitä jänisduppinkeja. Näitä vaikka sitten voi ottaa pinkin värisenä ja laittaa siihen vähän sitten siihen sidontakohan ympärille sitä peittämään. Joo, täältä Mistpoolista saa vähän kaiken näköistä. Täältä saa kuulia ja koukkuja tilattua. Kuulis ei taida olla ihan niitä 2 gramman kokoisia. Täältä ei saa. Nyt ne on aika harvinaisia. Et oikeastaan toi erikoistukku on ainut, mistä mä niitä on itse löytänyt. Tai sitten AliExpressistä saa myös tilattua Kiinasta kyllä. Sitten jos haluaa päästä vähän helpommalla, niin sitten voi tämmöisiä Mikadon Micro Jigipäitä käyttää. Tää ei ole ihan niin pientä koukkua kuin mitä jos itse tekee, ostaa koukkuja kuulla erikseen, mutta esimerkiksi tämmöinen 2 grammaa ja koko 6 löytyy. Ja löytyy toki 2 puolikasta ja 3 grammastakin samalla koolla. Tässä on sitten se ainut, mitä kannattaa pitää mielessä, on, että tämä koukun lanka on vähän tämmöinen ohuenpuoleinen. Että saattaa isomman kirren kanssa, jos on oikein pirteä kala, niin vääntyä tuo koukku sitten suoraksi. No niin, katsotaan vielä. Tässä on kaivoin verrokiksi ton Mikadon Micro Jigipään. Tähän on sidottu tämmönen, tai tehty tämmönen nuijapää perho tästä näin, mutta taitaa olla 1,5 gramman nuppi siinä ja tästä näkee hyvin näiden koukkujen eron, eli tuo hanakki on tommonen lyhyt ja korkea ja Mikado-koukku sitten tommonen pidempi ja koukun lanka on selkeästi ohuempaa. Sitten tarkistetaan vielä paljon nämä painaa, eli tämä painaa 1,8 grammaa. Vähän muuta painaa mukana siinä ja 2 gramman moppi tarkka paino on 2,2 grammaa ja sitten tämä 1,5 gramman moppi on näköjään 1,4 nyt tällä painoa.